Ehi compare, ci può suonare, chi si suona un friscaletto, e come si suona un friscaletto. Moi, ja tervetuloa Rohtaniemen pariin. Ja hyvää uutta vuotta. Tänään on vuoden viimeinen päivä. Ja sen kunniaksi tehdään tämmönen potkustartti-aperatiivi, ehkä yksi klassisimpia mitä löytyy. Niin Kamppari tuoremehu, Kamppari OJ. Kuten vodka tuoremehussakin, kaksi raaka-ainetta. Toinen niistä on Kamppari. Italialainen tämmönen mauste, katkero, hyvin karvas maultaan. Ja toinen on sitten laadukas appelsiinimehu. Ja koristellaan pikkusen appelsiinin siivulla. Tässä on mä aika yllättynyt. Yleensä siis ostatte kampparipullon, siellä takana on aina väri reseptiä. Yleensä se on, yleensä on ollut kamppari tuoremehu ja kamppari sooda. Mutta täällä on kamppari toniki ja negroni. Jotta tehdään kuitenkin tämä appelsiini versio. Siis kokeillaan joskus kamppari tonikkeja. Ja töissä katoin pulloa, niin sielläkin samalla tavalla. Yksi osaa kampparia, kaksi osaa tuoremehua ja yksi lyhyt lasi. Tätä jäillä. Tehdään tämmönen ravintola-annos, eli 4 sentillä. Appelsiinimehulla. Ja lopuksi koristellaan tietenkin appelsiinisiivulla. Yksi päämätön. Mennä spillitippu. Sitten minä laitankin lohkon. Mene sinne. No, olko noin. Se on hieno. Lisätään yksi pilli ja avot. Yksi kamppari tuoremehu. Aperatiivien kuningas Negronin ohella. Katsotaan vähän. Tässäkin korostuu jälleen mehun tärkeys, sen laadukkuus. Ai että. Kamppari on siitä vähän, sanotaan, että tunteita herättävä, tunteita jakava. Sitä melkein tykkää tai ei tykkää. Mä oon oppinut pikkuhiljaa hyväksymään sen ja sitten tykkäämään. Mutta sellainen, mikä ei ole esimerkiksi karilloa tai vastaavia katkerota paljon juonut, niin saattaa tuntua aika äkäseltä. Mutta hei. Tästä kaikille aivan loistavat uudet vuodet. Ja olkoon sekin täynnä kaikkea kivaa. Yes. Kiitoksia. Thank you.